Puoli vuotta sitten Sakke heitti hullu idea. Okei, meikä keksi hyvä idea. Idea oli, että lähdetään Eurooppaan saunan kanssa. No, ei me voida Eurooppaan lähteä ennen kuin Suomi on saudottu läpikoitaisen. Kenen idea oli aina oikeesti saunaperäkärry Hangosta nuorikkaan, mutta ihan älytöntä sauna. Runnoa vaan menemään ja tämmönen spängeri. Istuttiin puoli tuntia löylyssä. Nyt tultiin vähän kattelee aika leffaa, täytyy sanoa. Seuraavaksi lähdetään tätä lämpimästä Hangon Oosikseen hiekkarannalta kohti Lapin tuntureita. Otan pikku vauhtia Itämeren kautta. Täytyy sanoa, että siis kesää kohti lämpenee. Nyt niin lohduttaa aika paljon se, että on sauna tossa vieressä, niin ei tarvii hirveän kauas mennä. Suomen eteläisen pisteen, tai no niin eteläisen kuin päästiin saunan ja auton kanssa. Se on tommoinen mukava kahvila, käytiin se juttelemaan omistajan kanssa. Hantaros meille kahvit, toivottu hyvää reissua ja antoi luvan saunoa tässä. Lähdetään huomenna ajaa pohjoiseen, tavoitteena saunaa Suomen hienommissa paikoissa ja päätyä sitten täältä eteläisemmästä pisteestä Suomen pohjoisimpaan pisteeseen loogisesti. Ja näin loogisesti matka kohti pohjoista alkoi. Meidän eka pysähdyspaikka oli Inkoossa, jossa hyvä ystävämme Eppu tuli kokeilemaan meidän saunaa. Itä on 40 minuuttia Fiskarista ja hyvät pääsee saunaan, kun on heikkoa peräkärryä. Tässä on ST1 ja tommoinen autopesulla näköjään. Otetaan pikku löylyt tossa eka. Sen jälkeen viedään autopesulla ja käydään samalla vähän puhistautua itse. Hangon hiekat pois persvausta, niin päästään liikkeelle. Ja sit kun se alkaa sitä pesee, niin sitten koita siinä. Tää tulee ohjeet, Teppu. Soittakaa mulle sitten, kun ootte siinä edessä, niin Alright. mä kerron teille. Noniin, check. Mä soitan sulle 5 minuuttia. Tutun omistama siis autopesulla, että ihan luvan kanssa ollaan tekemässä tätä. Vihreätä valoa. Sit vaan. Ei varo. Haaste olikin, että Suomen läpi saunoa, niin silloin saunotaan Suomen läpi. Se on just näin. Silloin kun pysähdytään, silloin muuten sauna lämpee. Joko ajetaan tai saunataan. Ja silloin kun saunataan, niin silloin muuten saunataan. Ja silloin kun ajetaan, niin silloin sauna on yleensä päällä. Lämpeämästä varten kun pysäytään. Tää niin on... Ootteko ennen saunannut tuomiokirkon ees? No kerta tuo ensimmäinen. No tää kiulusin jossain. Tulee kylmä kautta. No vähän ehkä. Kiitos. Heila jatkaa. Kiitos. Ensimmäinen päivä purkissa ja saavuttiin nyt Stariin tähän. Friendiltä saatiin majapaikka täksi yöksi. Huomenna lähdetään Ouluun ajelemaan. Matskua tuli niin paljon, että meidän piti pysähtyä Giganttiin ostaa lisää muistia. No niin, me tultiin Giganttiin hommaa Vistoleutta, kovalevyä. Samaan aikaan tarvittiin kassalla Pasi Viherahoa. Pasilta kysellään vähän vinkkejä roadtrip-kokkailuihin ja samalla yleisesti esitellään meidän saunaprojekti-ideaa. Aika kauan tuo niinku neuvotellut. Siellä on kovat neuvottelut tullut käynnissä hetken aikaa. Olisi voinut laittaa saunan melkein lämpeämään tuossa puoli tuntia sitten, niin oltais saatu Pasikin suoraan lauteelle. Siinä näyttöpä. No joo, mä sitten. Ei sä tällä tee mitään. Jos se olisi ollut ehjä se paneeli, niin mä olisin... Niin joo. Mestari itse. Ootteko te käynyt lääkärissä? Ootteko te ihan terveitä? Kyllä me ollaan ihan suhteellisen terveitä, mutta siinä parasta, että tää vasta alkulämmittelyä. Sä oot kokkailuhommia tehnyt ennenkin. Niin, se olisi jonkun semmosen, että kihoa vettä voisi hyödyntää johonkin. Takaa tohon semmonen, niitähän on niitä paistopusseja, Niin mitä laitetaan makkaraa, mutta tehän voitte soveltaa, sinnehän voi laittaa pihviä ja sinne voi laittaa perunaa, mutta ihan sika hyvä kun sä laitat sen. Onneen matkaa ja kiitos Antosasta. Kiitos. Kiitos sulle, Pasi. Kiitos. Hei hei. Kyllä helvetti hieno idea. Ja näin matka kohti Oulua jatkuu. Meidän frendi vinkkas, että Kuopion torilla voisi mahdollisesti käydä saunomassa. Käytiin heittää äsken yksi tiedustelukierros story ympäri. Näytti vähän pahalta. Ei oikeastaan ainoa paikka, missä päässyt hetkeksi saunomaan. Sulla bussipysäkki ja sekin on vähän runtunen tälleen maanantain kello 6 aikaa. Käytiin Sakepeliä luona syömässä ja törmättiin pihalla paikalliseen mestariin. Hän kertoi ehkä tähän asti sen reissun mielenkiintoisimman saunomispaikan. Jos on, niin se lähtee tuolta päästä. Kyllä se. Kuopion vesilaitos. Paikallinen mestari mainitsi jostain vesilaitoksesta. Me ei lähdetä sinne sekoille tuon saunan. Käydään kysyä paikalliset bussikuljettajat. Siis kyllä se on pakko olla auki, koska sinne menee ja tulee auki. Kaikki meidän ranta on varmaan niinku aurinko-ottamassa. Täällä me. Aika hollilla vissiin. Joo ihan, niin tossa, mä vaan näytän. Onks ihan oikeesti saunassa? Totta kai mä tuun kattoo. Mulla on itellä tynnyrisana pihassa, tämmöset kiinnostaa aina. Mulla on samanlainen kiuas. Tosi hyvä kiuas. Huippukiuas. Niin on, että mitään bussia lähde ajamaan ja saunomaan. Tää on ihan hyvää ne aikapoja.
Kyllä te osaatte. Joo, kyllä teille kaikkea hyvää ja oikeesti. Tosta vaan menette. Joo, kyllä. Niinku ihan kapeet ja Mä en tiedä, mä en ole ikinä siellä käynyt, mutta käykää katsomassa. käydään selvittelemään. Saamamme tiedon mukaan se on auki tänä vuonna. Toinen juttu on se, että pääseekö sinne saunomaan. Meillä on nyt löytyy leveämpi kohta, mihin saadaan auto jätettyä parkkiin ja käydä, että on löydetty. Täällä on tuuli on aikamoinen, että saa pitää oikeesti hampaistaan kiinni, ettei lähde. Ja tuossa on sauna lämmin. Ei ole koskaan tuntunut sauna näin hyvältä kuin nyt. Ovi on mennyt melkein lukkoon. Morjesta! Meillä on semmonen haaste, että me ei lähteä järvenjäät pois ennen kuin me saadaan joku sauna meidän kanssa. Laittakaa auto meidän eteen. Ilmeisesti hän on menossa töihin lossiin, joka on kuulemma parikymmentä kilsaa, 10 kilsaa tohon suuntaan. Kun saadaan joku saunomaan meidän kanssa, niin päästään tsekkaamaan lossisaunan kanssa. Ymmärrän, hei, kiitos paljon kuitenkin. Hyvää illan jatkaa teille. Ihmisillä välttämättä aina riitä huumorin tajua lähteä saunomaan tällaista jätkien kanssa. Mennään. Käydään. Oletteko ennen saanut tässä järven jäällä? En oo mäkään, mutta nyt on ensimmäinen kerta. Tää on ihan hauska, että saunapäivä käydä. Voi sauna olla erikoisessa paikassa. Joo. Hei, kiitos paljon. Pääsit tuolta järven jättiltä pois. Se on muuten ajovalo. Tuo kyllä näyttää aika tyylä. Mä saan semmosen haasteen tossa Paulukselta, että tää on uimassa. Just ennen kuin tuo lossi tulee. Sit kun toi... No niin, sieltä se tulee. Nyt on vähän kiire. Pujat pulaan! Homman nimi se, että Paulus ajaa tuohon lossin kyytiin. Leikattaa lossista yhdet löylyt, lämmittelee ja saunotaan. Ja ei pitäisi oikeastaan mitään. Ja jos ollaan maissa, ei hirveästi aikaa, mutta nopeat löylyt kerkeä aina ottaa. Meillä on ajomatkaa jäljellä semmonen 4 tuntia. Kello on tällä hetkellä 9. Ollaan pitkä päivä jälleen kerran. Nyt vaan turvallista kotimatkaa Ouluun ja... Tai matkaa Ouluun, ei oo koti Oulussa, mutta... Saattu Oulua. Pitkä ajomatka takana. Tänään tullut enemmän ajotunteja kuin saunomistunteja. Tuossa 6. kerrokseen ja ollaan sun oven takana semmosen 7 sekunnin päästä. Ihan hyvin. Joo, ei siinä. Tottunut Oulun isoihin menoihin. No niin, nyt ollaan Oulun torilla, kuuluisella toripoliisipatsaalla. Katsotaan lähteekö poliisi saunomaan meidän kanssa. Aurinko on mitä ihanimmillaan. Tää on aivan loistava. Mutta kyllä yhdet löydyt kelpaa. Toripoliisiasteikolla 1-5. Aika makea patsas. On tää hauska reissu, että lähtee päiväkö hyvin käyntiin. Täällä laitetaan vähän puita uunilla saunomaan ja vähän vaihdetaan mestaa ja otetaan vähän lisää ja 3. paikka. Otetaan ehkä ihan vähän. Tästä elämän pitäisikin olla, että saunotaan safkaa välissä, saunotaan vähän lisää, sit saunotaan kiviä vähän lisää. Mä tästä dikkaa, tää on ihan se kuuluisikin olla. Okei. No niin, nyt taas löytyy paikka, mihin saadaan saunaperäkärry. Paulus kävi kysyä paikalliset opiskelijat. Ei tällä kertaa tullut hyviä vinkkejä. Tuollahan ois. Pahoittelen, ei kyllä tullut, että tää oli tämmönen päähänpisto tässä matkalla, että hei, tässähän on kampusalue ihan vieressä. Ja... Ymmärrän nyt. Kiitos kuitenkin teille, että selviteltiin tää homma, mutta ei siinä. Hyvää illan jatkoa. Ei se mitään. Lähdetään jatkaa tästä matkaa. Etsitään muita hienoja Oulun nähtävyyksiä. Semmonen juttu, että heitettiin äsken viimeiset puut tonne pesään. Alkaa pikkuhiljaa saunasta loppuu polttopuut. Nyt on tarkoitus lähteä etsimään ratkaisua tähän ongelmaan. Meillä on budjetti aika tiukalla, että me ei halutais lähteä ostamaan polttopuuta, vaikka niitä varmasti löytyisi täältä. Katsotaan, keksitään jotain muuta. Sori, meillä on tämmönen projekti tässä. Tiedätkö ketään, jolla olisi polttopuita vai santaa? Kyllä minulle pitää paljon. Tiistai arkipäivä kello 2, niin porukka on töissä tai opiskelemassa. Niin, töissä, me täällä vaan pelleillä. Mut äsken... Tuolla ainakin tulee piipusta savua. Niin tulee. Siellä näkyy, kato ikkunassa polttopuita. Savua piipusta ja polttopuut paisaa tänne. Pitäisikö me lähteä kysymään niitä? Lähdetään kysymään, pitäisikö me jättää... Ehkä se, että siellä ei Ehkä se ei tänään lähteä. koitettiin sellaista taloa, mistä tulisi savua piipusta. Ja se on aika hyvä indikaattori siitä, että se oli joku kotona sekä niillä on polttopuita. Sä olet viisas. Kiitos. Päättelin ihan hyvin, että se voisi olla. Hyvää päivää! Saadaanko häiritä hetki? Onko autoremonttia vaan? ei sentäs. Ollaan menossa Nuorgamiin huomenna. Siellä on meinaa kylmät pakkaset ja... Tiedän kyllä. Hei, aivan loistavaa. Taas sitä paikallista vieraanvaraisuutta ilmeisesti. Mä annan tosiaan korvapuussi sulle, niin pääsit maistelemaan. Ei tarvita enempää. Kuitenkin kohtuullisen tytyä. Joo. Kiitoksia paljon. Okei.
minä olen perustanut. Jumalista. 1.4.69. Ennen kuin... Veikko kertoi meille mielenkiintoisia tarinoita hänen uralta ja kehoitti meitä menemäänkin saunomaan hänen perustamalleen konepajalle, jota hänen jälkipolvensa piti pystyssä. Meitä Vihelän konepaja. Oikea paikka ilmeisesti. Noniin, terve! Moikka. Mikäs meininki täällä? Työn touhussa. Joo, tavattiin äsken Veikko Vihelä tuossa lähellä ja hän antoi meille polttopuita ja kehotti tulla tänne saunomaan. Lähetään 10 täällä, niin No siis, no tulkaa siellä. Kuuden hengen. Siellä on kivasti tulessa. Että... Mistä sitä vettä siitä, no niin. No nyt. Täällä on bussi siinä vähän projekti alla vai? Löylyvedet tultiin hokeen. Se oli sen verran kova työmoraali, niin ei ehtinyt tuossa saunon meidän kanssa. Joo, nyt on kyllä tätä sanoa, että tää reissu ei ehkä eksoottisin paikka sauna, mutta mikä on semmonen eksoottisen vastakohta, Paolo? Semmonen niinku rehti suomalainen paikka sauna. Niinku... Suht autenttinen paikka, kyllä mä sanon. Me otetaan hänen yhteyttä ja katsotaan, niin keksitään. Itse hyvä juttu. Hei, jos meillä ei älytön kiire on, niin no Oulusta moottoritietä olisiko mitä tästä 10-15 tekemistä. Joo. Ei mene kovin kauan motaria, niin saataisko tos sinne saunat parkkiin ja pystytään tehdä siihen vaikka nuotio, jos halutaan vähän lerssiä ja muuta sinne paistella ja saunassa siinä. Ihan mahtavaa. Siis tuommoinen reissu pitäisi itselläkin ensi kesänä tehdä meille. Lähtä ollaan vehkeellä. Niin. Tulee hieno setuppi. 2 peräkärrysaunaa. Testataan kummalla on paremmat löydyt. Meillä vai teillä? Katsotaan mitä se antaa. No vielä. No niin. Kyllä ihan hyvin palvelee. Joo! Äijät siis oli rakentanut oman saunan, jota oli kyllä siitä päästä testaa. Reissu jatki kohti Rovaniemeä, jossa komeat revontulet venaskin meitä. Saavuttiin eilen illalla. 9, ei mitään vikaa, kun saavuttiin tänne. Saavuttiin 1 aikaa yöllä. Siinä saunottiin nopeat löylyt meidän majoittajan kanssa. Nyt ollaan lähdössä Joulupukin kylää kattelen vähän, että lähtisikö pukki saunomaan meidän kanssa. Onko se poroja? Noniin. Oi vitsi. Terve. Paulus. Me tuotiin sauna etelästä tänne asti. Hangosta Laistalle. Mulle. Tullaan katsomaan. No niin. Sehän on älytön. Vähän länget ja laitan reen ja kaikki. Joo. No niin, nyt on löylytelty. Käydään kattoo mitä toi Lapin porolla meille tarjota. Lämmin sauna ja kylmää kyytiä. Se on just näin. On vanha kilpaporo, aika raju vehe. Kuulemma normaalia kovempaa kyytiä luvassa. Mutta... Ja sitten tämä on kaasu. Mikä on jarru? Ei tarvitse kertoa. On valmis? Kyllä. Ei muuta kuin... Kova ajo! Kallista! Raju jatketta. Aika runtosta kyytiä täytyy sanoa, mitä Paulus. Aika helkkari kovaa kyyti. Etelämiehet kyllä oli ihan helisemässä tuossa noin. Joo. Toi me halutaan saunon meidän kanssa. Jos se on kovin kuuma, niin mikä eikä siinä ole. Ottakaa 1 pentu mukaan. Pennut kuulemma pitäisi opettaa varhaiseen ikään saunomishommaa, niin... Olen vissiin ennen käynyt. Joo, ei oo kuulemma ennen käynyt saunassa, niin kertoo se heillekin ensimmäinen, niin hienoa, että pystytään tarjoamaan eri ihmisille eri elämyksiä. Tällä kertaa ei oo ihminen vaan. Meillä on ihan hirveän kylmä täällä. Päivät pitkät täällä hangessa. Saatiin vähän saunakavereita. Jätkien kanssa aika pitkään 300 saunottu tässä viikko. Kiva saada vähän uutta seuraa tänne lauteelle. Ei tarvi aina samojen naamoja katsella. That's cool. Have to admit. Oh, what? Yeah, let's show the foreign people that how Finnish army works. Greetings from Finland. Thank you very much. Yeah. Käydään hakee pukkilöylyihin. Pukki on tunnetusti kova sauna ja katsotaan mitä se tykkää meidän saunasta. Oi. Ihan pikkusiivus. Onnistuikohan tämmönen lahja? No, tottahan se onnistui, mutta kun kärry perää ja menoksi. Jatketaan saunomista. Iso kiitos Pukille. Oli hyvät löylyt Pukille. Täytyy sanoa, että Pukki on kyllä kova saunottamaan. Menettiin jäädä kakkoseksi Pauluksen kanssa tällä kertaa, mutta ei onneksi ihan jääty. Tää tulee auto vastaan ehkä silleen kerran puoleen tuntiin. Tää aika yksinäistä on. Tänä iltana sieltä ottanut Nuorkamissa. Katsotaan päästäkö sinne asti. Nuorikam alkoi olla jo suht lähellä meitä, mutta koska auto oli tankattava, pysähdyttiin Utsjoelle. Kiitos.
sitten väännetään 10 tunnin siirtymää ja sitten loppuaika saunataan. Mut hei, me ollaan Utsjoella. Tossa on Utsjoen grilli, bensa-asema. Heitetään sauna lämpee. Me ollaan Nuorikamissa semmosen ehkä tiukka 45 minuuttia. Siellä ei tarvitse oikeasti määlävää tulia. Heitellään vähän klappeja tuossa matkalla. Saadaan tehty pikku safkat tossa. Saatiin paikalliset poroisännältä Rovaniemeltä 4 eri poronlihatyyppiä. Kuivamuonaa, vähän lastusettiä, kuivalihaa, purkkimuonaa, ihan kaikenlaista. Heitään pannu kiukaalle, siihen vähän rasvaa, pipurisuola. Se on nyt tolleen nyt pitänyt käydä. Jarkon sauna on nyt vähän lumessa. Kenen idea oli ajan oikeesti saunaperäkäydyllä Hangosta Nuorikammin? Tää on ihan älytön touhu, ei mitään järkeä. Ei siinä mitään. Vedetään nyt loppuun asti, hyvä asento ja sellaiset. Pitää sit jotain tekemistä olla. Harrastuksia nuorille miehille. Tarkoitus tosiaan Nuorikamissa nukkua tässä putelissa ja pitää pikku lämmöt tuo sisällä. Niin saatiin hieno uusi logo tähän meidän kärryyn. Joo, asiansa. Jos et oo tilannut meidän... Jos et oo seurannut meidän Instagram-kanavaa, niin Saunakuva seurata. Tuolla joo, vastapuolella näkyy Norja. Sakari, pitäisikö tuolla Norja? Joen toisella puolella on Norja. Siinä Suomi. Tuossa joki ja siellä on Norja. Me ollaan nyt siis niin kuin Suomen pään päällä. Pääsin nyt settiin. Valtakunnan raja. Siellä on kivi. Siellä on kivi. Arvaakko. Let's go! Let's go! Vihdoin! Valtakunnan raja lukee siinä Suomen ja EUn pohjoisin pisteen. Oho, kyllä joo, että ei siinä, hei. Täytyy sanoa tässä kohtaa kiitos teille tukijoille ja seuraajille ja yleisölle, että on ollut kyllä ihan huikea reissu ja toivottavasti mahdollistanut, että ei me tätä lähdetä pelkästään itsellemme tekemään. Kyllä ihan mahtavaa tehdä tää reissu. Toivottavasti nautitte tästä. Kiitos vielä kaikille reissun mahdollistajille ja kaikille majoittajille ja kiitos kun oot kattonut videoa. Ja me lähdetään sitten täältä Euroopan pohjoisemmasta pisteestä, niin kesällä lähdetään sitten Eurooppaan vaeltaa ja vallottaa paikkoja. Että... Lähdetään kattoo pääsikö vaikka Euroopan eteläisimpään pisteeseen seuraavaksi. Toi on semmonen haaste, tää älä sano kameralle ihan. Tulee muuten mieleen. Mä lähdin hakemaan reissuun saunaperäkärryä tuossa viikko sitten perjantaina. Kävin hakemaan, niin siis ilmeisesti Joensuuta lähdin hakemaan saunaperäkärryä ja sit siellä Joensuun päädystä tajusin, että hitto, että se ei ollut Joensuu, vaan se oli Seinäjoki. Ja sit mä katsoin, että no niin, mitäs se Mapsilla 5 tuntia. Ihan toiselle puolelle Suomeen. Oliko se samalla korkeusasteella? Ei siinä sitten mitään, sitten ajoin samaa putkea Seinäjoelle ja oli siellä sitten aika myöhään illalla. Ja sain saunaperäkärry alle ja sitten siitä takas Lahteen 4 tuntia, että semmonen 13 tunnin setti ja mitä 1100 kilsaa niinku yhtä putkea. Et oli ihan hyvä tommonen reeniveto tolleen tähän autosistumista varten.